No niin, ja oikein hyvää huomenta, päivää, iltaa, yötä, milloin ikinä eksyttäkään katsomaan tätä videota. Ja nyt on sitten FUTCHAMPS-palkintojen aika, eli tänä vuonna FUTCHAMPS-palkinnot tulee heti, kun on pelannut kaikki pelit. Ja mä sain ne justissa tuossa päätökseen, ja pystyisinköhän mä tältä näyttämään. Eli tänne näin pääsin, ja oikeastaan mä kävin niin kuin, olisi ehkä ollut mahdollista tännekin, mulla oli 7 peliä jäljellä tuossa. Kun mä päätin lopettaa, eli kun mun olisi vielä 4 peliä voittaa, ja se olisi kyllä voinut olla ihan mahdollista, mutta nämä on niin puuduttavia nämä pelit, että ei kyllä jaksanut, joten mä kävin vaan luovuttamassa kaikki pelit, että sain sitten ne yhdet pistet jokaisesta, ja tämmöiset palkinnot meillä sitten odottaa, ja sitten tosiaan ne VL-pikit, ne on tällä hetkellä poissa, koska niissä oli joku bugi, että ne oli osa tradable, joten tällä hetkellä sitten näitä pikkejä ei tulla tässä videossa avaamaan, vaan niitä pikit tulee sitten jossain kohtaa, kun EA saa ne fiksattua, joten joo. Ja jotta tästä videosta nyt on ihan älyttömän lyhyt, koska tossa on pelkästään 2 pakettia, niin moni kyselee aika usein, että mitä mun taktiikat on ja tälleen näin, niin näytetään nyt samalla, ja jengi myöskin samalla. Eli tässä on mun jengi, ihan siis tämmönen ihan jees-jengi. Marquinhos ja Haaland taitaa olla ainoat, niin kun, mitkä mä oon nostanut tähän jengiin, että kaikki muut on klubista tullut, ja mä ajattelin, että mä niin kun pelailen oikeastaan niillä, mitä klubissa on niin pitkään, kunnes noitten SPC-pelaajien hinnat nousee, pääsen sitten ostelemaan tai hyvää, tai jos tulee joku uusi hyvä SPC-pelaaja tai jotain tämmöstä. Ja custom taktikseissa mulla on 2 taktiikkaa, millä mä pelaan. Se yleisin, millä mä pelaan, on 4-3-2-1. Ja tää on todella hyökkäävä foikuma, koska tässä on 3 CM, ei oo CDM:iä. Ja tää on, siis tällä mun mielestä oikeastaan hauskin pelata, siis nimenomaan hauskin. Tää ei oo ehkä maailman niin kuin tehokkain, tai tälle ei saa ehkä maailman isoita tulosta, mutta hyvin hauskaa on, koska tää on todella hyökkäävä. Ja taktiikoissa pidän balanssideita kaikissa, ja depth on 60, eli vähän ylempänä linja kuin tavallisesti, mutta ei kuitenkaan mitään paljon isompaa muutoksia. Mutta siinä on ihan tavallisesti Rashford, Haaland, Coman hyökkäämässä, Kimmich, Chan ja Bruno Fernandes tossa. Ja itse tykkään ainakin pelata tämän vasemman CM:n kautta, eli Brunon kautta tässä tilanteessa, niin että tämä pelaisi vähän niin kuin semmoisena käminä, eli niin kuin mä itse hyökkään sillä enemmän. Ja myöskin laitopakeilla on ihan hyvä nousta tässä pelissä, joten mä itse tykkään kyllä tästä todella paljon. Ja instructioneissa on getting behind, getting behind, getting behind, ja muilla ei ole sitten yhtään mitään muutettuna, ja no koilla nyt ei ole paljon väliä. Ja sitten se toinen, mitä mä käytän näissä niin kuin todella kovia vastustajia vastaan, eli silloin kun on niin kuin joku todella hyvä vastustaja vastassa, niin silloin on vähän 4-2-3-1, missä on kaikki balanssidina. Siis mun mielestä niin kuin nämä balanssidit on kaikista poikahaimmat, mä en niitä, niin kuin mun mielestä kaikki muut, mitä mä kokeillut, niin ei ole kyllä toiminut yhtään, eli balanssidit on mun mielestä 5-5. Ja tässä on sitten Haaland piikissä yksin, ja täällä on nämä laiturit sitten täällä laitakämeinä, ja Bruno vähän ylempänä, mikä on sille ehkä vähän parempi tossa kohtaa, mutta sitten on nämä 2 CDM ja laitopakit, ja näillä tosiaan on, näillä CDMillä on Cut Passing Lanes, Stay Back While Attacking ja Cover Center, ja kummallakin nämä samat, eli ne pysyy siinä hyvin keskellä, ja silloin se aiheuttaa sen, että se keskikenttä on hyvin tiivis ja puolustus, eli siitä keskeltä ei ainakaan päästä läpi, ja se ajaa sen, että vastustaja joutuu enemmän hakemaan sieltä laidoilta, ja sieltä laidoiltakaan ei kyllä pääse kovin helposti sinne boksiin, eli tää on vähän puolustavampi, mutta mä en kyllä itse pelaa silti niin kuin pelkästään puolustusta, että se on ihan niin kuin hyökkään silti ihan tavallisesti, mutta tää auttaa kuitenkin vähän niin kuin tuolla omassa päässä. Ja joo, siinä oli tosiaan mun nämä taktiikat, ettei niitä nyt vähän aikaa kysellä. Ja joo, itse tykkään noista taktiikoista, ne on auttanut tosi paljon, mä oon alkanut voittaa pelejäkin todella paljon, ja nelosdivisioonassa nykyään olen, ja tossa VLS:kin ihan hyvin meni. Ja tosiaan nyt on 100K-paketti ja Premium Team of the Week Pack, eli tänä vuonna tän saa kyllä todella helposti, eli 8 voittoa 20 pelistä, niin saa jo tän Totvi-paketin. Ja myöskin muuten se piti mainita, että nykyään Weekend Leaguea pystyy pelata niin monta Weekend Leaguea kuin haluaa yhden viikonlopun aikana. Eli pelaat yhden Team of the Weekin, tästä saa automaattisesti ne tikit, että niin kuin pääsee kaikisimman saman tien, pelaa ne kaikisimmissa pelit, pääsee VL:ään, niin sit voi osallistua uudestaan sillä samaa viikonloppuna uudestaan VL. Eli voi pelata vaikka kaikki VL, niin monta VL kuin on mahdollista yhden viikonlopun aikana, joten niin, se on ihan, en tiedä tuleeko EA muuttaa sen, mutta tällä hetkellä se on ainakin mahdollista, joten hyvin ainakin palkintoja saa, jos haluaa pelata niin kuin todella paljon hikisiä pelejä.
Mutta joo, aloitetaan 100K-paketilla ja joku ihan hauska pelaaja olisi kiva saada täältä. Ja mitähän me täältä saadaan? Ja ei ole Walkout ainakaan, ja se on Gabriel Jesus. Eikö tässä ollut 84 Guaranteed? Ja ui, Davies. Kyllä, maksaakohan tää vielä sen 50 tonnia ainakin? Joo, kyllä. 50 tonnia Daviesista. Tää kelpaa kyllä. Mä kyllä, siis mun mielestä 100K-paketissa piti olla se 84 plus Guaranteed. Mä oon aika saletti siitä. Mutta no ei kai sitten. Ehkä ei. Ja Roussilla on kanssa. Tääkin joku 10 tonnin kai vielä. Kyllä, no ei ihan 10 tonnia, mutta aika lähellä ainakin. Mutta kyllä ei haittaa oikein sitä 84 tullut. Kyllä tää kelpaa oikein hyvin. Ja se mitä mä oon nähnyt näistä Team of the Week-paketeista, niin nää on ollut kyllä aika huonoja. Mä en odota isoja, mutta olisi se hieno, jos sieltä joku Son tulisi. Tai tähän muita hyviä siellä oli. No, ihan mitä vaan. Mennään katsomaan, mitä meille antaa Team of the Week-paketti. Ole joku hyvä. Ja Locatelli, eli Walkout Info from sentään. Tällä ei kyllä tarjolla ole yhtään mitään hintaa, mutta ihan kiva sentään. Ja Tonali kanssa siellä, eli siitä saisi kivat CDM:t, jos pelaisi seriaa jengillä. Mutta joo, eipä nää maksa yhtään mitään, eli nää vois kaikki heittää ihan saman tien vaan. Itseasiassa nää mä heitänkin suoraan tästä Quixelia, tän mä voin ehkä pitää. Mutta joo, ei kai tässä muuta, että sanokaas, että mitä te ootte sanoneet teidän Weekend League-palkinnoista, jos te ootte VL:n pelannut jo loppuun asti. Aiotteko pelata monet VL:t, eli mä tässä mietin, että ehkä vois koittaa toisen VL:n, mutta sit taas noi oli kyllä niin hikisiä noi pelit. Siis mulla oli 7 pelin voittoputki tossa, ja mä voitin 4 peliä putkeen 1-0, 2 niistä jatkoilla. Ja ne oli kyllä hyvin puuduttavia pelejä, joten joo, ei ole kovin hauskaa. Mutta ei siinä. Kiitos katsomisesta ja näkyillään sitten taas, kun on jotain uutta tulossa, joten hei hei.